Terve! No niin, juomatestissä tällä kertaa Gardens Cider Strawberry. Tämmönen 4,7%. Kyllä tulee tämmönen vahva mansikon tuoksu tässä. Ei tuu semmonen perus viinin tuoksu kyllä yhtään. No niin, jo sitten maistellaan. Oi, tekipäs hypyä. Joo, tää on tämmönen siiderimäinen. Tulee vähän tätä siiderimakuakin tässä. Tässä tulee tämmönen aika hento tämmönen mansikan maku tässä. Tämmönen vähän se tulee tätä mansikkia tässä. Tässä tulee vähän se. No joo, kyllä tää ihan semmoista ok on. Tämmöstä vähän niinku hentoa mansikkia tai tämmöstä näin. Joo, ihan hyvä tällä perjantaille justiinsa tämmönen testi tehdä. Mutta arvosanaksi tällä 3,5/5. Noniin, mukavat päivät ja viikonloput. Se on morjesta.